No niin, Prevenzassa ollaan. Ja huomenna eli perjantaina nousee sitten vene kuivatelakalle. Ja meillä alkaa sitten periaatteessa lähdön valmistelu. Eli mennään Suomeen pariksi kuukautta olemaan. Kummallakin on siellä vähän omia hommia, niin mennään niitä sitten puuhailemaan. Ja takas sitten tullaan silloin elokuun loppupuolella, syyskuun alussa. Ja täällä on mennyt kelit niin turkasen kuumaksi, että tälläkin hetkellä taitaa olla 36 astetta lämmintä, jos ei ole vähän enemmänkin. Ja sisällä on kans sitten lämmin tai kuuma. Että alkaa olla aika niinku semmoista tukalaa meininkiä. Mutta täältä joka tapauksessa lähdetään sitten ensimmäinen päivä lennolla Ateenasta Helsinkiin. Ja Ateenaan mennään sitten todennäköisesti taksilla. Että se ainakin sanottiin, että se oli ihan järkevä vaihtoehto ja hintakaan ei kai päätä huimannut. Mutta tullaan laittelemaan sitten kesällä vähän kuulumisia siitä, että mitä me siellä Suomessa sitten oikein puuhaillaankaan.